Terveisiä samaa kaikille ja hei hei sitä kaikille. Toivotaan, että viihdytään täällä tänään, pannaan show käyntiin ja pari kohta sanaa lisää. Siitä me saadaan tukevasti vastauksia.
Ja meidän panelistit, kaikki kaksi kappaletta, täällä vastailevat näihin kysymyksiin ja kertovat sitten, että miten nämä asiat ihan oikeasti on. Joskus on saattanut lipsahtaa muilta sellaisia pieniä sanomaita tuolla liiketoimintaesittelyssä, että ihan julkisesti pyydän anteeksi. Hyvä. Mutta tosiaan niin sen lisäksi, että me tunkeudutaan sinne ihon syvempiin kerroksiin, me myös pidetään huolta siitä päällikerroksesta tietysti. Kun me ollaan kauheasti niin vaan oltu siellä vähän syvemmissä olotiloissa ja sisätiloissa, niin kuin tiedätte, niin meillä on valtavan hyviä tuotteita siihen sen lisäksi vielä. Haluaisitko Helja kertoa tästä jotain jo saman tien tästä vai mennäänkö eteenpäin? Tämä haluaa kertoa tästä sen enempää, kiitos. Tästä ei sen enempää. Hyvä. Mutta pääkomponentit, mitä meillä tässä on, niin kaikki tietää. Pahoittelen tietysti, että tämäkin on totta kai vielä amerikan kieleksi, on tämä kaksoismolekyylinen hyaluronihappo, iontoforeesis, EMS ja R. Ja nyt mä voisin antaa sulle sanan, että sä voisit käydä tätä vähän oloiten läpi, että mitä nämä on. Joo, pieni suomennus. Eli hyaluronihappo on luonnollinen aine, jota meissä kaikissa kehittyy noin 30 ikävuoteen asti. Sen jälkeen se tuotanto romahtaa. Mutta nyt sitten levistä on eristetty tätä hyaluronihappoa, eli täysin luonnon tuote, ja sitä saadaan meidän elimistöön lisätä laitteen avulla ja lähinnä tuon iontoforeesin avulla. Imeytetään sinne ihon syvempiin kerroksiin. Ja siinä on kahta eri molekyylikokoa siinä hyaluronihapossa. Ne pienimmät molekyylit menee ihan sinne ihon syvimpiin kerroksiin sen iontoforeesin avulla, ja suuremmat jää sitten kosteuttamaan pintakerroksia. Sitten tuo EMS, eli sähköinen lihastimulaatio, niin se ihan jumppaa niitä lihaksia ja kasvattaa samalla tavalla kuin kuntosalilla tekisit duunia vaikka jaloille. Että jopa 20% saadaan enemmän sitä lihasmassaa sinne kasvoihin. Ja radioaallot sulattaa, tekee sen rasvasoluseinämät huokosemmiksi, jolloin se pääsee ylimääräistä rasvaa poistumaan meidän luonnollisen immunisten kierron kautta sitten pois elimistöstä. Hyvä, kiitos. Kaikki kuuli, kaikki ymmärsi. Tätä ottaa kyllä, tätä ottaa ei. Hyvä, joo, kiitos. Mennään seuraavaan sivulle, nämä esittää vielä vähän tarkemmin. Mutta tosiaan niin tämä MST-tekniikka, multisynkronoustekniikka, joka me ollaan patentoitu Bellstarilla, niin yhdistyy aika kauniisti tässä yhteen. Ja niitä on tietysti, niin kuin sanottu, monet tutkimuslaitot tutkineet, niistä tulee lisää aika iso tutkimustulos tuossa syksymällä. En ihan tarkkaan ajankohtaa vielä tiedä, missä tulee, mutta jokainen teknologia erikseen tutkittu, testattu, ollut käytössä jo pitkän aikaa. Ja toki meidän tuote on tutkittu, testattu, ollut käytössä jo pitkän aikaa, ja me kaikki tiedetään jo, miten se toimii. Seuraavaksi vähän iontoforeesista, vähän tarkempaa analytiikkaa. Ole hyvä, Helja. Voi apua. Ihan silleen maallikon sanoen kuitenkin, vaikka olen asiaa opiskellutkin, mutta nämä aineet, mitä käytetään, on ionisoitu, sekä se puhdistusseerumi että sitten imeytettävä seerumi. Ja sitten iontoforeesista tulee eri varauksia. Plusvarauksella me puhdistetaan ihosta epäpuhtauksia, ja sitten taas miinuksella me saadaan sinne imeytettyä sitä kosteutta lisää. Joo. Ja tuossa oli tuollainen tutkimustuloskin, että 45% lisää elastiinia. Tämä ei ole siis se elastinen, se rokkitähti. Sitä ei kuulu radiosta 45% enemmän, vaan onneksi. Se on iho, mikä se menee. Joo, onneksi näin. Okay. Hyvä. No, mä voin. Ei se haittaa sitä, jos minun mielestä. Hyvä. Sitten vähän tästä liitoksiirrymistä. Miten se toimii? Muutama sana siitä ole hyvä. Joo, eli tämä on ionisoitu ja positiivisella varauksella, koska siellä tosiaan nostetaan sieltä ihosta niitä epäpuhtauksia. Ja koska ihossa on vesimolekyylejä, niin nimenomaan sitten sieltä se nostetaan niiden kautta sitä lihaa, mitä kaikkea sinne nyt on kertynyt, niin magneetin tavoin sitten pois. Eli tässä on myös positiivisia, ei pelkästään negatiivisia varauksia. Kyllä, tässä on positiivisia. No vitsi, se on hyvä, kun mä sanon, että ainoa juttu tässä tämä negatiivinen asia tässä touhussa on yleensä tuo ionisoitu negatiivisella varauksella oleva tämä geeni. Nyt tässä on siis jotain positiivista näissä. Joo.
Kerro vaan. Eli tässä puhdistusvaiheessa se on eräänlainen magneetti, eli magneetti kun se vetää puoleensa toisiaan, niin tämä jonttoforesilaitteella imeytetään, vedetään sieltä ihosta niitä epäpuhtauksia, vähän niin kuin magneetti, kun ottaa toisiinsa kiinni, niin sama epäpuhtaa tässä laitteessa. Mä oon aina vaan kuvitellut sillä, että kun se on negatiivinen se molekyyli ja toi laite, niin se työntää sen sinne sisälle. Mutta nyt me käytetään sitä toisinpäin siinä puhdistuksessa, että me niinku... Sillä on imetään sitä. Okei. Kuinka moni tiesi sen rehellisesti käsi ylös? Ai jaa. Onks mä ollut? Miksi tää on mulle kertonut sen? Ai jaa. Okei. No mut hei. Se on hyvä. Mä joka päivä oppii jotain uutta. Nyt mä tiedän sen. Eli on kuin magneetti. Hyvä. Eikä ole parabeneja, niin kuin säilöntäaineena. Ei ole luonnonaineen osat siellä. Hyvä. Ja seuraava. Suhteellisen. Joo, eli tämä on sitten se, mikä taas niin imeytetään ja käytetään niissä firming ja lifting ohjelmissa väliaineena. Eli tässä on aminohappoja ja sitten tämä kaksimolekyylinen hyaluronihappo. Ja tosiaan niin... ihon syvimpiin kerroksiin ja sitten menee ne pienemmät molekyylit ja nämä isommat jää sitten siihen pintaan. Mutta hyaluronihappo sitoo 100 kertaa oman painonsa verran kosteutta. Että se on kaikkein kosteuttavimpia aineita, mitä meillä on. Ja normaalisti, jos sä vaan levität sitä käsin kasvoille, niin ei se imeydy, mutta täällä se saadaan nyt oikeasti sinne ihoon. Ja tjum, lyhyt oikeenee. Tjum, lyhyt oikeenee. Kirjoittakaa ylös. Me tullaan näyttää toi hoito tässä vielä teille kaikille uusillekin tuossa tauon aikana, että käydään se vielä läpi. Hyaluronihappo. Joo, oliko tässä nyt mitään muuta sitten siitä? Siinä kerrotaan edelleenkin jo nämä molekyylikoot, pienet syvälle ja... Aatossa sanotaan vielä tosiaan, että tämä raakamateriaali tulee Serafiorilta toimittajalta Saksasta. Tosiaan niistä levistä sitten saadaan. Ja, meillä on tämmöinen aminokompleksi, aktiivisten ainesosien aminoyhdistelmä, proliini, argineini, alaniini, seriini, aminohappoja, joka sitten tukee kollageenia ja elastaa uudelleen muodostumista. Eli nekin lakkaa ja myötä toimimasta vähän huonommin toimivat, niin saadaan sitten sinne rakennettua sitä elastisuutta. Kuulostaa älyttömän järkevältä ainakin. Kyllä. Toisaalta munkin olisi varmaan siellä ollut kosmetonomikoulussa pitänyt saada vielä sen itse. No, vielä mäkin. Hyvä. Selvä. Mennään eteenpäin. IMS:stä vähän tarkemmin. Miten se vaikuttaa? Mä ymmärrän sen, että pumpataan lihaksia. Miten se sanoo? Jumpataan lihaksia. Sähköinen lihastimulaatio. Eli ei tarvitse laittaa enää mitään lätkiä. Jossain näissä TV-sopiviluissa käsittääkseni vaatalolihaksia jumpattiin sillä tavalla, että meillä se tulee niin hienosti tuon laitteen sisältä. Ja tosiaan jopa 20% saadaan lisää sitä lihasmassaa. Se jumppaa meidän kasvolihaksia ja vaatalolihaksia. Niin, että sitten jos jollekin on saattanut tulla sisään marsuposkia, niin se... Joo, se on toinen tulla, niin... Jos se saattaa tulla, niin... Ne niin kuin nousee sinne ylös. Joo. Huomattavasti nuorempi ulkonäkö. Joo, ja siis tuttu tekniikka jo pitkät ajat meidän käytössä. Radioaalot. Nyt oli asiantuntija tästä. Joo, radioaalot lämmittää sitä ihonalaista kudosta. Ja meidän rasvasoluihin, ne kasvaa, kun sinne kertyy sitä ylimääräistä rasvaa. Ja radioaalon lämpö sitten hajottaa sitä rasvasolun pintaa niin, että se muuttuu huokosemmaksi. Jolloin myöskin se on läpäisevämpi ja se lähtee aineenvaihdunnan mukana sitten liikkeelle ja poistuu kehosta ihan luonnollisesti aineenvaihdunnan kautta. Ja lisäksi sitten se lämpö saa aikaan sen, että siellä ne kollageenisäikeet ihossa vahvistuu. Eli sillä on myöskin kaksipuolinen vaikutus, kaksi tehoa siinä radiovalvoissa. Nämä meni ihan mykeksi. Aika hyvä. Selvä. Sitten tästä formigeenistä. Lipogeenistä.
Western on patentoinut tuollaisen lipo-release-ainesosan, joka vielä niin kuin tukee sitten tämän laitteen käyttöä. Eli se vahvistaa lipo-release, vakauttaa rasvaa käyminimestä ilkeen, eli vahvistaa sen laitteen tehoa. Ne käytetään väliaineena tosiaan sitten koko käsittelyn ajan, että se täytyy olla riittävästi siinä limolla. Ei siitä sen kummempaa. Tämä on kaikki hyvin yksinkertaisia asioita. Nyt tuli semmoinen lista, kun joku aina kysyy niitä kaikkia ingredientsia. Siitä sitten vaan. En näkään noita kaikkia muista, mutta silloin puhutaan plankton uutteista ja eri levistä aminohappoja on otettu näihin päivä- ja yövoiteeseen hyvin pitkälti luonnolliset ainesosat. Ja totta kai tukee sit sitä hoitoa, kun käyttää sitä laitetta, niin nämä yhdessä käytettynä. Ja sitten on myöskin vielä se naamio, mitä käytetään välipäivinä, eli oikein tämmöinen leväpitoinen aminohappo naamio. Just, eli luonnontuotteita. Joo. Luonnolliselle ihmiselle luonnontuotteita. Käy järkeä tääkin. Eli niitäkin pitää käyttää tietysti, kun siellä on. Omia tuotteita. Käytä omia tuotteita. Hyvä. Meillähän on tietysti tästä jokainen nähnyt jo, niin mä luulen, että tää oli tässä, niin kiitoksia pienen hapon Helenelle ja tarjoittajalle. Tässä on taas. Kiitoksia. Asiakkaita on tietysti vaikka kuinka paljon, ja niistä tietysti tänään puhutaan vielä paljon myöhemmin tuolla illalla. Meillä on se ensimmäinen VSC-koulutus. Näitä kuvia olette kaikki nähneet siellä. Me tullaan tekemään tosiaan tässä tauon aikana. Käydään läpi tämä hoito. Tälle vapaaehtoisuun pääsee sitten, kellä rykkyjä sattuu olemaan. Meillähän ei enää kellään ole. Jos täällä jotain vieraita, niillä saattaa kenties olla, niin hoidetaan niitä sitten sen aikaa. Näitä kuvia löytyy vaikka kuinka paljon tuolta meidän nettisivuilta ja näistä esityksistä lisää. Niitä voitte sitten siellä käydä katsoa. Ja se on niitä meidän omia kuvia. Tässä on muutamia vähän hämmästyttävämpiä kuvia, mitä on kerätty tänne, että millaisia muutoksia meidän hoidolla saadaan aikaan. Ja kivahan tässä se on, että ensimmäiset tulokset näkyy ihan välittömästi. Ei tarvitse jäädä odottamaan niitä, ei tarvitse selitellä, että niin alasit tää pilleri ja odottele puoli vuotta, niin jotain ehkä tapahtuu vaan. Se on varttia, silloin mentiin. Hyvä! Sitten mennään vähän tämmöiseen mulle tutumpaan olomuotoon. Puhutaan tästä liiketoiminnasta. Kävisikö sitä yhdessä teille kaikille? Hyvä! Eli miten tää homma oikein lähtee liikkeelle? Vitsi, mä en tiedä, mistikään mä oon tapannut musta tollasen. Jotenkin se näyttää tutulta, että mulla on aurinkolasit päässä. Eli pitäisikö mä ne nytkin laittaa tänne? Olisiko näin parempi? Joku sitä aina kysyy, että miksi sulla on sateellakin aurinkolasit päässä. Mä en tiedä, mulle paistaa se aurinko vaan aina. Ja vähän kostuu vaan sieltä päältä, niin ei se haittaa. Hyvä. Ja tosiaan huomioikaa tuo titteli. Minä olen ambassador, jos olette epäselvyyksiä. Olen ollut hyvin ahkera tämän liiketoiminnan suhteen ja kohta teille selviää teille, että minkä takia. Hyvä. Social Club Sein. Tämä on vähän teille uusille ja vanhoille kertoista. Tämä liiketoiminta tosiaan yhdistää nykyaikaiset kaikki liiketoiminnan muodot. Me yhdistetään tämä kivijalkamyymälä, verkkokauppa ja suoramarkkinat. Ja me ollaan se suora markkinointi, ja me markkinoidaan suoraan. Miks sä istut muuten yksin siellä? Onks sulla kaveri? Ei, kaveri häikkässä. Okei. Okay. Onks sulla ihan hyvä olla? Selvä. Me ollaan se suora markkinointi, me tuodaan ihmisiä näitä meidän klubeille, joista tänään on siis ensimmäinen koulutus täällä päin maailmaa. Ja me tullaan ilmeisesti tänään avaamaan, tai ainakin taikun aikana muutamia klubia, päästään todella näkemään, mitä täällä me toimitaan. Mutta siis meidän ei tarvii hankkia mitään tuotteita varastoa, kun me ollaan edustajia tässä. Yhtiö toimittaa tuotteet aina asiakkaalle suoraan, joka jättää sitä paljon pois sinne välistä turhaa kulua häsmikkiä lisää. Vaikka se estäisikin pikkusen kauempaa, se on kuitenkin paljon edukkaampaa ja kaikille meille tehokkaampaa sitä kautta. Me tullaan laittamaan tuollaisia klubeja pystyyn, niitä on kolmenlaisia. Niistä tänään myöhemmin sitten kaikille niille, jotka olette mukana, kenellä on ID-numero, niin saatte tulla sinne koulutukseen, ketkä ovat vakavasti avaamassa sitä klubia. Niin tämä myynti on sinänsä meille helppo. Mä oon aina sanonut, että tätä tuotetta ei tarvitse myydä. Ja mä edelleen sanon sen,
Että ei todellakaan tarvitse. Totta kai sitä saa suositella ja saa myydä, ei se niin ole. Mutta kun se on niin helppo näyttää, että se homma toimii. Ei tarvitse myydä. Me ei juosta asiakkaiden perässä, että hei, kato, sulla on ryppy, otetaan ne pois. Mä en usko, että kukaan menee karkuun, että älä ota mun ryppyjen pois. Ei näin. Tämä liiketoiminta, tämä homma, mitä me tehdään, tarjoaa ihmisille just kaikkea hyvää. Mä en ole koskaan ikinä kuullut kenenkään sanovan näitä kolme asiaa samaan aikaan, enkä oikeastaan erikseenkään. Mä haluan olla lihavampi, mä haluan näyttää rumemmalta ja mä haluan olla kevyempi. Onko joku kuullut, että joku on sanonut tällä? Koska meidän toiminnassa sä voit näyttää paremmalta, sinä oikeistut ja sinä vielä tiedät. Sen lisäksi meidän asiakaskunta on vielä kohtuullisen laaja, koska tämä tuote toimii kaikille niille, kenellä on iho. Hyvä. Eli klapseli. Edelleen niin tänään saadaan siitä paljon lisää tietoa. Mutta että kuinka moni täällä haluaisi saada semmoisen niillä uusistakin niin ilmaisen kasvulta? Käsi ylös. Okay. Kuinka moni niistä tuntee jonkun, joka haluaisi saada ilmaisen kasvulta? Okay. Sä tunsit sen tämän, mutta sä et itse halua. Selvä. Kaikki muut haluaisi. Mutta ei se tarkoita, että nyt vaan niin se oli yleisesti kysymys. Koska ei mulla aikaa teille kaikista. Mielelläni kyllä. Mutta että me jaetaan tämmöisiä vouchereita. Kun sulla olet toiminnassa mukana, niin sun pitää vaan mitään huolta, että siinä sattuu olemaan sun oma identiteetti siellä voucherissa. Sä menet tuolla tapaat ihmisen, ystävän, tuttavan tai puolitutun ja toteat, että hups, sulla on rikki. Tai hups, sulla on vähän mustat silmänkulmat. Haluaisitko tehdä sille jotain? No, se ei tullut sun viereen mitään istumaan. Täällä on selvästi joku ongelma tuo. Sitten muutenkin ne haluaa erottua joukosta, kun istuu tuolla sivussa. Hyvä. Mutta sanot sille ihmiselle, että tossa ne, olisiko huomenna kello 13 tai kello 14, niin meillä olisi tuolla klubilla sulla aikaa, että saat ilmaisen kasvuarvon. Se on 75 euron arvoinen, mutta se tehdään sulle ilmaiseksi. Tee purkkaa. No, mikäpä siinä? Ihminen menee sinne paikalle. Siellä koulutettu stylisti, klubin emäntä, klubin isäntä, klubin omistaja tai jopa minä saatan tehdä sen hoidon siellä hälle ja kertoa sitten, kuinka se homma menee. Yleisesti tämmöisen yhden session aikana, beauty partin aikana, siellä on 4-6 ihmistä paikalla ja yli puolet asiakkaista ostaa jonkun tuotteen heti. Jos tällaisen kasvulaitteen suosittelee tai asiakas hankkii, niin sinulle se merkitsee noin 200 euron tuloja. Jos hän hankkii sekä kasvo- että keholaitteen, sitten voi saada jopa 500 euroa. Jos pari näistä asiakkaista hankkii näitä paketteja, sä voit tienata sen pari tuhatta euroa sen tunnin aikana, olematta edes itse paikalla. Mutta se tietysti edellyttää näitä klubeja. Ketä kiinnostaa? Okei. Okay. Suokin kiinnostaa. Hyvä. Mutta tästä me täällä puhutaan ja sen takia me ollaan tänään tänne kokoonnuttu. Kaikki halutaan tietää tästä asiasta lisää. Sen takia me ollaan kutsuttu tänne teitä vieraita, koska me ollaan edelleen tämmöisessä freelance-vaiheessa. Haetaan lisää tekijöitä. Haetaan kaikkia ihmisiä, jotka haluaa lähteä käyttämään tuotteita, suosittelemaan niitä ja sekä rakentamaan tätä bisnestä meidän kanssa eteenpäin. Hyvä. No näistä tuotteista sen verran, että ne tulee ihan kohta tuossa. Mä esittelen niitä vähän tarkemmin. Tosiaan niin mä oon saanut tänne eilen illalla kello 9 suurin piirtein tämän esityksen, että ei ole ihan järjestys vielä mulle selvä. Mutta että tommosesta yhdestä eyelifteristä, joka nyt ei täällä tietysti missään ole, onks jollain sillä äkkiä käsissänsä? Tää. Pistäkää kiertää sieltä sillä, mutta pitäkää huoli, että saatte takaisin ja näyttäkää niitä vieraille, ketä siellä on. Niin yhden tällaisen eyelifterin suosittelemisesta saat 35 euroa, kun sä teet sen kerran kuukaudessa. Se on ihan kiva raha sitten. Jos älkää nyt hevisky siellä, sä taas rupeat sättää, niin sitten nyt se oma taskuus vaan. Sammuta se ensin. Yhden tämmöisen suosittelemista saat 35 euroa. Jos sitä tekee vähän enemmän, niin tietysti se prosentti hivenen nousee, miten paljon sä saat alennuksia, kun nostat sieltä tuotteita. Suosittelet niitä yhden kappaleen joka päivä, eli käytät noin 15 minuuttia kerran päivässä kertovaksesi tästä asiasta jollekin. Sä tienaat noin 1500 euroa aivan vaan suosittelemalla tätä meidän yhtä tuotetta, eyelifteriä. Sen jälkeen kun sä oot sitä vuoden päivän tehnyt, sulle tulee jatkuvasti pieniä passiivisia tuloja sieltä liiketoiminnasta, kun ihmiset hankkii niitä lisää.
Mä muistan itse silloin aikanaan, kun mä lähdin tämän tuotetta kokeilemaan ja harjoittelemaan tuolla. Vielä oli talvea silloin ja oli vähän semmoinen raskaamman puolinen elämä ja ei ollut tietoa näistä jutuista, mulla oli 7 silmäpussia. Ja illan me nähtiin pitkään, miten niin paljon töitä aamulla piti taas olla hereillä tikissä menossa töihin koko päällä siellä. Ja missä katsoi mitään, että voi hyvää päivää, että mä taas näytän. Ei muuta kuin ailifteri esille ja sitten siinä oli kaikenlaisia pukukukkoja kuitenkin raapimassa ja katselemassa, että miten se vaarus taas touhuu. Ajattelin vaan, että tarvitsisi varmaan säkiä. Oltiin päästy ylös, kun rupeaa vähän hiilille tossa, niin se kauppa kävi aika helposti. Se on vaan ihan rohkeutta, että esittelee sitä tuotetta. Tarvii näyttää. Ihan samat, mitä valokynyjä myydään 3 sekunnissa tällä hetkellä maailmassa. Mä en tiedä sitä tehosta, mutta tää toimii. Sitä ei tarvii selittää, eikä tarvii päätetä. Näytätte vaan, että jos ihmisellä on mustat silmänosti, chutti sitten vaan sinne ja se oli siinä. Jos sitten näitä facelifttereitä lähtee suosittelemaan ihmiselle, joka on niitä bolsereita, se voi tehdä ihan itse. Pitämällä vaikka sitten tämmöisiä tyttöjen pöhinöitä kotona tai vaikka poikien porinoita. Mä muuten mietin just yhtään, että miksi on vaan tyttöjen pöhinöitä. Miksi ei pojat tehdä semmoisia, että kutsutaan niin kuin teistä. Eikö se olisi hyvä idea? Normaalisti poikien jotain sen, että niin otetaan vaan päristimet ensin ja poikien aamu. Mä en kutsunut näitä yleensä silmäpusseiksi. Mutta toisaalta se on kyllä hyvä aamulla laittaa kassat pihakalle. Joo. Voi hyvää päivää. Taas tietää, että ollaan Tampere. Täytyy noille mun poikamiesystäville tuolla Helsingissä sanoa, että kannattaa käydä täällä. Nyt ei mennä tästä eteenpäin. Suosittelemalla kasvo- tai vartalolaitteen, siitä saa noin 200 € kappaleesta. Jos sitä tekee joka päivä, tähän tietysti kuuluu vähän enemmän aikaa kuin vartti, kun sä näytät, kun se toimii. Kerrot ehkä vähän yhtiöstä, näytät sen koen näyttö, miten se tulos tulee. Mutta jos tällaisen tunnin käyttää päivässä, pelkästään siihen, jos haluaa vaan myydä tätä tuotetta, niin se kateprosentti nousee tuollaiseen melkein 400 € tai kate-eurot per paketti, kun se myyntiin. Jos se tekee joka päivä, niin jokainen osaa tehdä tuollaisenkin pienen kertomuksen, mitä se tarkoittaa. Pelkästään suosittelemalla tätä tuotetta eteenpäin. Sekin on merkittävä tulo. Sen lisäksi, että kun sieltä tarvii jotain muuta ostaa täältä omasta kaupasta, esimerkiksi meidän muita voiteita, tuotteita, juomia, mitä siellä onkaan, proteiinisäkkejä, niin kaikista niistäkin sitten alennusprosentti kasvaa.